meille käy. Suzuki on käynnissä ja yritetään keulapuorajeilla tää Sittosalmi mennä nyt sitten tähänkin suuntaan. Se on 50-60 mahdollisuudet, kun tuulen suunta on 90 asteen kulmassa, ei nyt ihan, mutta äkkiseltään voisi kuvitella, että tuuli tunkaloitus ehkä ennemmin toiseen suuntaan, eli tässä olisi vastattu, mutta kohtahan tuo nähdään. Sitten olisi vaan pikainen keulapurjeen pudotus ja moottorilla eteenpäin. Meillä olisi jonkunlainen tuuli purjeessa. Otetaan vielä hetki. Vielä hetki pidetään moottori käynnissä varmuuden vuoksi. Pohjoismerkin ohi kun päästään, niin sitten voidaan taas ihan täyspäiväisesti purjehtia ilman moottorin pörinää taustalla. Katellaan pysyykö tuuli sivutuulena vai mitenkä se haluaa täällä pyörehtiä, mutta uhkaavasti näyttää siltä, että täälläkin olisi vastatuulta, eli olisi kääntynyt länsituuleksi, mutta ei, kyllä se vielä puhaltelee etelästä. Siinä näkyy pohjoisesta. Ja kun näkyy tai kuuluu, niin se ei ole. 2 tuntia kulunut siitä, kun irrotin köydet Matilan virralta, että niin sitä aika menee leposasti. Ei voi sanoa, että kylmä olisi ollut. No ei kyllä kuumakaan. Että laitoin pitkät kalsaritkin jalkaa ja pipon päähän niin kuin näkyy. Oli aavistuksen sellainen viileän oloinen aamu. Ainakaan vielä tunnu, että olisi liikaa päällä. Helpompihan sitä on tässä lähteä riisuntamaan. Sivutuulessa päästään menemään. Tässä kerkee vähän ottamaan jotain syöminkiä ja miettimään seuraavia siirtoja. Tässä näkyy hyvä esimerkki siitä idiotismista, mikä on, kun mennään isolla moottoriveneellä. Mitä se paljon mitä se vaikuttaa. Venekin joutuu nousemaan tuonne vastaan tuota aaltoa. Ei mitään jälkeä. Siinä menee oikein meskareiden mesta. Yöveneellä minä painan vetämään. Menen tekemään oikein samanlaisia autoja. Käännettyä niin, ettei tuu ihan suoraan sivulta. Elämä on hienoa, kun osaa tehdä auto. Ei mulla muuta tällä kertaa. Ihan vaan pikkasen menee käpyjäähän tommosesta, kun ei välitetä paskaakaan muista ihmisistä eikä näin. Että, yksi kaveri tykkää sanoa, että ihmiset on idiootteja, niin tässä oli nyt taas yksi hyvä esimerkki siitä. Joo, eikä sillä, että minä olisin täydellinen. Virheitä tekee kaikki, ei siinä mitään, mutta vähän voi joskus ajatella. Valmistaudutaan sitten taas
vastatuulipurjehdukseen ja tekemään käännöksiä. Kun tullaan Ukonselälle, niin siinä voi olla taas melko vastasta tuulta, mutta totuushan jää tulevaisuudelle nähtäväksi. Onko vihreän merkin ohi päästä? Pystytään, että päästään oikeaan suuntaan. Oletettavasti tässä Ukonselällä nyt ei tarvitse tehdä kovin montaa käännöstä, mutta kohta se nähdään. Ollaan tällaisessa pienessä katvealueessa ton saaren takia, mutta kohta päästään siitä pois. Niin, sitten saatais pikkuhiljaa taas tuulta purjeisiin. Voisiko se tarjota meille kumpikin melkein suoran reitin tonne Ukonsuulle? Vielä näyttää melkein positiiviselta sen suhteen. Mutta ei enää. En kehtaa ruveta kutsumaan tuulta, kun viimeksi meinas käydä vähän hullusti sen kanssa. Niin kuin valveutuneimmat purjehtijat jo huomaavat, voi pilvistä nähdä, että ylhäälläkin tuulee.
Joskus harvoin käy niin, että Suzukikin toimii niin kuin ajatus. Katsotaanpa, kuinka selviämme Ukonsalmesta tällä kertaa.
Ukonsalmi vei voiton tällä kertaa. Piti käyttää moottoria parissa kohtaa. Niin kuin näin. Ja Aution selälläkin melko täydellinen vastatuuli, eli eteneminen lähes nolla ja matkaa syntyy kumminkin. Elikkä aloitellaanpa tästä nyt sitten moottorilla Äänekoskelle. Näin tässä on purjehduskertaa Emailia Terrakselle. Nelisen tuntia purjehdusta takana. Eiköhän tästä nyt voi jo moottorillakin vetästä saman. Tästähän on joku noin 4 mailia ehkä matkaa. Ja tällä vastatuulella niin Suzukikaan ei oo ihan parhaimmillaan. Törkeen kovia puuskia oli äsken. Ja ehkä hyvä, että laskin purjeet alas. Tähän päättyy syksyn viimeinen purjehdusretkeni. Kiitos, että olet katsonut.